Se on toinen vaihtoehto. Näin! Hei, 250 pistettä kuitenkin tuosta äskeisestä Harri Kämpille. Ja seuraava kilpailija on jo radalla ja hän on Bjarki Reinisson. Ja mites menee? Bjarki vetää vauhdilla ja nyt sitten tuolle Nyppylälle. Nouseeko? Ei nouse, nouseeko? Nousee! Ai kun jää. Ei, menee ja meni siinä. Suomalainen lukema. Se on hyvä, että siellä on muuten jarruvalo, se on loistava, että tietää muut kilpailijat, koska Jare jarruttaa. Totta kai täytyyhän siis vilkut ja ajovalot ja kaikki turvakolmiokin pitää olla. Näin sitten lähtee Jari ja nyt me kannustamme Jari ja katsotaan, ensin mennään puolimäkiä tällainen mukavasti kylkimyyrää ja sitten lähdetään kapuamaan tästä ylös, näin. Ja hyvin nousee ja sitten vasemmalle ja sieltä löytyy reittiä ylös. Antaa palaa, siitä vaan menee ja nousee ja täydet. Hyvä Jare! Ainakin sen Harju. Jetin lähtee voimakkaasti ylös ja sitten mennään kevyesti value ja täältä tallaa tiskiin ja sitten vauhtia. Näin. Kevyesti. Siinä ainakin. Ja siinä meni yksi paalu ja sitten lisää tallaa. Ja siihen jää. Ei vautuu. Ei pääse. Eli ainakin siellä ajettiin yhden reunamerkin yli, eli siitä tulee sitten virhepisteitä ja eikö tää 250 pisteen? Käytetyillä linjoilla mennään. Aika hyvällä vauhdilla. Hyvällä vauhdilla, ehdottomasti hyvällä vauhdilla. Sitten pikkusen hiipuu siinä ja nyt lähdetään sitten kiipeämään tuon ylärinteeseen ja katsotaan pääseekö kiertämään tuon. Tyylikkäästi kiertää. Ja pikkuhyppy ja sieltä keskittyä turhaan vaihteiden vaihteluun. Se on ihan loistavaa. Voi keskittyä pelkästään ylämäkeen. Ja nyt sitten Anssi painaa tästä tallaa tiskiin ja antaa mennä. Sieltä nousee. Kiertää merkki tyylikkäästi. Antaa mennä nyt vauhdilla. Anssi hanoo. Menee vauhdilla. Loistavaa. Nyt pidetään Karille peukkuja. Kotimainen legenda auto. Sandstorm painaa ylös. Menee hienosti, kiertää nätisti ja Kari tulee ja nyt tästä antaa mennä. Kari vetää tallaa tiskiin ja kun auto lähtee kiertämään. Oi mikä paikka. Siinä niin sanotusti kaadettiin 300 sen reunamerkki sieltä, mutta suoraan siihen isoimman hiekkakummun päälle. Siinä, vaikka olisi ollut 2 Sandstormia, niin todennäköisesti ei oltaisi päästy ylös siitä. Joo. Ja hei, annetaan aplodit tässä. Kari Tekruus. Numero 28, Henning Junsen. Viimeinen Modified-luokan auto. Ja siitä ylös. Henning Junsen lähtee nousemaan. Nousee ja katsotaan tästä näin vasemmalle ja siitä. Kaivautuuko, miten menee? Ei riitä. Siihen jäi. Henning Junsen. Siellä ollaan puoli metriä hiekassa. Kiva nähdä muuten, mitä tuomaristo on mieltä siitä. On se käsittämättömän helpon näköistä. Ensimmäiseen osioon ja sitten tullaan sieltä alas. Tuosta lähdetään tolppien välistä alas ja sitten näin ollaan vaikeutettu hiukan tätä reittiä ja sitten lähdetään raapimaan sieltä kyljeltään. Ja siitä sitten nyt ylös taas näin. Ja tässä tarvitaan voimaa ja nopeutta. Ja Jensen 350 points. Next racer is number 5, Rolf Kaiser. Ja numero 5 on Kaiser seuraavana painaa läpi ylös tuonne. Kääntyy rauhallisesti ja sitten siitä harkiten tullaan alas hiukan matkaa ja sitten painellaan tuo viimeinen mutka ja siinä on aika tiukka se viimeisen mutkan käännös. Tissos sentään. Ja siitä nyt lähtee Kaiser ylös ja riittääkö valtti? Ja ai miten pystyy menemään. Loistavaa helposti ylös. Ja vaikka on viimeinen päästiin kiinnittämään ja autot lähtivät ylämäkeen kyllä iltapäivän ajelulle. Ja oikeastaan se ammattimiehen kyvyt ruvetaan mittaamaan nyt vasta sitten tässä vaiheessa, kun tullaan tuohon äärimmäisen hankalaan jyrkkään käännökseen. Ja numero 7, eiks vaan? Siinä tehtiin sitten se pieni vipa, eli siihen jäätiin, kaivauduttiin paikalleen. Lähdettiin antaa liikaa hanaa. Todennäköisesti turha täällä on spekuloida, niin osataan ja ampua. Erittäin kova hunnari. Kaiffari. Niin kuin Jamian sanoo. Joo. Ja tästä alas ja sitten risteyksestä vasempaan ja sitten tallalla ylös. Pilkku päälle täytyy muistaa. Koko ajan. Tosta noin ja nyt
Nyt on voimapaikka, nyt on paha. Näin nousee ja sinne menee. Kaiser sai 250, numero 6 Arne Johannesen sai 350 ja numero 7 Fernandes Kuusteen sai 220 ja sitten täydet 350 numerolle 8 Gunnar Gunnarssonille. Ja nyt siellä onkin sitten numero 9. Ja hän on lujasti tavoittelemassa tuolta ylätasoa tuolta. Hakee kyllä todella yllättävää paikkaa, mutta hirveä käsittämätön suoritus. Gunnar Gunnarsson 350. Ja numero 9, 340 pistettä, kun siellä on sitten jo matkassa numero 12, näin näyttäisi. Kyllä. Olafur Bragi Jonsson, Islanti. Ja katsotaan miten islantilainen selviää tämän. Täältä lähdetään ja vähän alas valuu ja sitten sieltä vauhdilla näin tullaan ja nätisti ylös. Siinä on 15. Ja hän on Sigi Jonsson. Sigi lähtee vauhdilla ylös. Tämä on pelkkää lämmittelyä tämä ensimmäinen nousu. Tämä on ihan juuri sitä itseään. Saadaan paineet kuntoon kohdalleen ja moottorin mukavan lämpimäksi ja siitä alkaa sitten tosissaan se työ. Ja haetaan sieltä oikeita linjoja. Joo. Ja uskalletaanko mennä tuohon pehmeällä alueella vai haetaanko uutta linjaa sieltä erittäin alhaalta, haetaan nytkin sitä vauhtia sinne. Sigi tulee ja tosta tallaa ja näin ja nousee ja pikkusen mennään uutta. Ei muuta kuin haraa. Kyllä. Ja tulee erittäin hienosti tuonne. Laukosuode ottaa rauhallisesti vauhdin ja menee ylös nätisti ja sitten taittaa rauhallisesti. Tässä täytyy katsoa sitä ajokulmaa. Ja nyt sitten tullaan ihan kylkimyyrryä ja sitten taitetaan ja sen jälkeen tallaa tiskiin ja vauhtia ja Sofia tulee riittääkö ja merkeä lentää ja menee. Ensimmäisen osuuden ylös ja Suomen lippu on varmasti ylhäällä ja se on hyvin ylhäällä. Ja nyt katsotaan miten Miikka tulee tuon toisen osuuden. Tulee ja valuu rauhallisesti ja nyt tässä tarvitaan tallaa ja voimaa. Älä kaivaudu vaan mene vauhdilla. Hyvin tulee Miikka. Varmasti ja reilusti. Ja Uule ajoi ykkösjaksolla ainoastaan 180 pinnaa, joten hän haluaa tästä varmasti enemmän ottaa taistelussa mukana. Uule kova kuski ja nyt menee, mutta on vauhtia liian vähän. Ja voimalla ylös, näin juuri. Hiekka lentää.